Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Ihan tässä lyhyesti kommentoin tätä Ylen kannatuskyselyä. Siis näissä mielipidekyselyissä on se mielenkiintoista, että tietyt puolueet yleensä menestyy suhteellisesti huonommin sitten niin kuin vaaleissa. Tällä hinnä on ollut semmoinen tyypillinen ryhmä. Ja se johtuu siitä, että saako perussuomalaiset kannattajiaan Vaaliurnille, koska perussuomalaisten melkoinen osa kannattajista on hyvin köyhiä ihmisiä, jotka on niin kuin katkeroitunut yhteiskunnan heidän mielestään väärämieliselle toiminnalle, mutta sitten kun he ovat masentuneet, niin he eivät välttämättä vaaliurnille mene. Ja jos he menevät, niin silloin perussuomalaiset voivat saada vaikka tämmöisen jonkunlaisen jytkyn. Nyt tämä mielipide tutkimuksen niin kuin semmoinen suuri varmaan keskustapuolue huolenaihe on, että heidän kannatuksensa on nyt tämän mielipidemittauksenkin mukaan 10,3 enää. Eli tämä Saarikon kulmurin ensin alkama ja Saarikon jatkama tämmöinen seikkailu, tämä vihervasemmiston hallituksen puolueena niin on johtamassa näillä näkymin keskustapuolueen katastrofaaliseen tulokseen. Aikaisemmin puheenjohtaja on saanut potkut heti näiden, mutta Saarikko ei saa niitä potkuja, kun ei oikein uskota, että kukaan muukaan pystyisi jotakin tekemään sille kannatukselle. Eli tilanne on todella, todella, todella keskustapuolueen kannalta huono. Ja Tilannehan on vielä se, että keskustapuolueen kannatus voi tästäkin pudota sen alle kymmenen, koska tilanne on vain se, että ihmiset ovat tyytymättömiä keskustapuolueen toimintaan, heidän omat kannattajansa. Eivät ole mitään vihervasemmiston kannattajia ja puolue tällaisista taktisista syistä saadakseen etuisuuksia sen soteen ja nämä alueet ja muut. Mutta nyt se on sitten saavutettu. Ja nyt ollaan sitten siinä harmaassa todellisuudessa, että keskustapuolue ei taida mitään omia järkeviä asioitaan, jos semmoisia on, saada siellä hallitusneuvottelussa läpi. Ja selvästikin Saarikko on jo menettänyt niin kuin terävyytensä. Kukaan näistä hallituspuolueista, ainakaan ratkaisupuolueista, ei halua tämän hallituksen hajoavan. He pelkävät sitä koska siis kyllä se pelottaisi, jos ajatelkaa se hallitus hajoaisi ja tulisi ihan toisenlainen koalitio, niin se voisi saada jotain aikaankin tässä ennen vaaleja, jonka jälkeen vaalit voisi mennä vielä huonommin näiden hallituspuolueiden osalta. En ehkä uskalla sitä riskiä ottaa. Ja ennen kaikkea Sanna Marille ja tälle koko porukalle, niin kyllähän se olisi semmoinen osoitus konkreettisesti, jos se hallitus hajoaa, että he eivät pysty toimimaan yhdessä. Ja entistä huonompaahan se teki heidän kannatukselle. Eli tässä Kallupissa kokoomus on selvässä johdossa 24,2 prosenttia. Eli toisin sanoen vielä ainakaan tämmöinen kokoomuksen mahdollisen vastainen kampanjointi ei ole tehonnut. Ja ilmeisesti tässä on se tätä sinipuna hallituspohjaa, niin kuin nähdään mielekkäämpänä. Ja yritetään pitää huolen, ettei se perussuomalaiset rupea liikaa nousemaan. Ja tämä Rikka Purra on näyttää aika vaaralliselta. Hän on kasvanut ja kehittynyt ulosannissaan ja terävyydessään aivan huomattavasti. Hän on niin kuin, sanotaanko, päätä pitempi siitä, mitä hän oli aikaisemmin näissä asioissa. Ja perussuomalaiset on siis melkein prosentilla kasvattanut jo kannatustaankin. Ja kun ajatellaan tätä trendiä, mihin se on menossa, ja näitä ongelmia, mitä me ollaan, niin kyllä keskust tämällä perussuomalaisilla on hyvät mahdollisuudet nousta jopa ohi SDP. Ja SDPn kannatus, se ei ole noussut, vaan se on pikkusen laskenut. Ja tämä kertoo sen, että todennäköisesti. Sanna Marin on laskenut väärin. Hän ajatteli tämmöisillä rajuilla toimenpiteillä kännissä tällä lailla toimimalla ja vanhempaa puumeri ikäpolvea morkkaamalla, että hän saa nuoret innostumaan itsensä taakse. Hän sai tietysti, mutta ne innostu vaan siitä pilettämisestä ja kännäämisestä, niin mulle on sanonut ihan suoraan. Nämä ihmiset, mutta ei ne nyt ole muuten Sanna Marin politiikasta kiinnostunut ollenkaan. Ja monet on sitten hänen selfie kuvistaa ja tämmöisestä erityisesti naisihmiset kiinnostuneet, mutta se alkaa olla se niin kuin semmoinen klamoori menemässä sen Sanna Marinin ympäriltä. Ja sen takia ei se sille ole tälle... STPlle semmoista kannatusnousua ainakaan toistaiseksi ei mikään viittaa, että sitä olisi tulossakin. Ja se Antti Lindman on siellä lähtökuopissa, että jos tämä Sanna-Marinin homma epäonnistuu niin kuin miltä se näyttää, niin sitten Antilla voisi olla oma mahdollisuutensa ja saada STP sitten tavallaan nousu. Ja sitten perussuomalaiset tosiaan on kolmantena, eikä enää siis kuin pari prosenttia SDPn takana. Ja kun ajatellaan, että yleensä jos perussuomalaiset saa kannattajansa tuonne vaaliurnille, jonka nyt voisi luulla kuvittelevan, kun on kaiken maailman kriisiä, niin, niin nämä ihmiset sen sijaan, että olisi vain ahdistuneita, niin he ja laivautus menemään äänestämään joko postiäänellä tai siellä paikan päällä niin se olisi aikamoinen temppu, jos ohittivasivat sitten SDPn. Ja silloin on yhä vaikeampi muodostaa vain tämmöinen Sinipula hallitus, koska kyllähän se on totta, että jos vaan kokoomus ja SDP ja esimerkiksi keskusta on siellä ja RKP tietysti aina niin kuin semmoisena lisäpuolueena, niin tuskin se SDP jarruttaa siellä näitä monia välttämättömiä asioiden hoitoa. Se on osoittautunut ja sotkee sinne kaiken maailman näitä omia ääriviher-siirtymäkantojansa. Toisaalta siis pelkona on sitten, että ammattiyhdistys rupeaa lakkoilemaan tekemään vaikka mitä kiusaa. Mutta se jo tapahtuu sitten, kun se tulee jako. Jos STP on hallituksessa ja vasemmistoliitto ei, niin siitä tulee kinaa siellä ja kitkaa siellä ammattiyhdistyksessä että sitten eduskunnassa. Se on oma mielenkiintoinen asia. Mutta siis tämmöinen, että jos perussuomalaiset selvästi ohjattaisi SDPn ja kokoomus olisi siellä ykkönen tuommoisellakin prosenteella, niin kyllähän siis se vertainatottava hallitus olisi kokoomus, perussuomalaiset, kristillisdemokraatit ja keskusta. Silloin keskustan kannatus varmasti sille se olisi paljon parempi vaihtoehto, koska keskustan nämä harvenevat kannattajat, niin he kuitenkin eivät ole kannata näitä, mitä vihervasemmisto kannattaa. Niin sen takia se olisi luonnollisempi ratkaisu. No me näemme sitten, miten näissäkin asioissa menee. Sitten tuota, tuo vihreinen kannatus, on pudonnut entisestään ja se on vain 9,4 prosenttia. Että he ovat jopa keskustan takana. Vasemmistoliiton on 8,4 prosenttia, eli prosentin päässä vihreistä. Ja vasemmistoliittohan pyrkii olemaan vihreämpi kuin vihreät. Ja tämä on sikäli erikoista, että ihan vasemmistoliitolla ole oikein mitään tolkullista sanottavaa. He ovat entisiä kommunisteja ja Kommunismi on osoittautunut täysin vääräksi ideologiaksi, mutta kyllähän sitä sitten näillä muistoilla voidaan vielä pyöriä. Järkopen kannatus on tuo 4,2 prosenttia. No, tässä nyt, mitä tässä näkyy, niin ei kristillisdemokraattien kannatusta ilmeisesti epuuta ollenkaan. Sinänsä aika outo, mutta se on varmaan siinä ollut kolmen prosentin hujakoilla niin kuin aikaisemmin. Ja... ja oli nyt mikä tahansa, niin onhan tästä mielenkiintoiset vaalit tulossa. Ja se on aivan käsittämätöntä tosiaan, että kun ajattelet, kun vaalit on, vaikka voi kun voittaa, niin jos ei se pääse hallitukseen, niin silloin tämän enemmistön tai voittajien ja äänestäjien tahto ei toteudu. Toivotaan nyt, että kävisi huhtikuun jälkeen niin, että äänestäjien tahto toteutuisi ja että se olisi tämmöisen muutoksen tahto. Tämmöisiä asioita tässä tuumailen ja mietin, jos haluatte olla miettimässä minunkin kanssa näitä asioita. Puoluepolitiikka tuota, on kinkistä, mä vaan tarkastelin nyt näissä lukujen varossa ja, ja siitä, mitä meillä on nyt aikaisempaakin kokemusta. Ja ainakin minua kiinnostaa varmaan monia, että saataisiin hallitukseen monipuolisempi ote ja nimenomaan puututtua näihin asioihin, mihinkä ei nyt puututa jengiväkivaltaan ja kaikkeen tällaisiin. Niin, jos tykkää tästä asiasta, niin peukuta ja tilaa ihmeessä, ei maksa mitään. Tämän kanavan tilaaminen, peukuttaminen, tilaaminen, tykkääminen, sen tärkein asia on, että Nämäkin videot leviäisivät ja ihmiset pohtimaan. On tässä iso pohtiminen, miten kukin äänestää ja miten tätä Suomea sitten johdetaan. Kiitos teille paljon ja jatketaan. Hei hei!